Tervehdys! Liedon fysioterapia on nyt myös lonkkakeskus. Olemme erikoistuneet toispuoleisiin vaivoihin lonkan, pakaran ja selän alueella. Usein vaivat heijastelevat reiden sivulle, pakaraan ja lonkan eteen. Joskus tuntuu reiden sisäsivulla ja ulkosivulla. Hankalammat menee polven alapuolelle. Ihmiset turhaan näistä usein kärsivät. Tyypillistä on, että on painelun kipua täällä sivuilla. Jokainen voi painella, jos on arat, niin ei kuulu arat. Lisäksi voi olla hankala nukkua esimerkiksi kivuliaan lonkan päällä. Ja sitten kun on hankalampi, ihminen kävely menee vaappuvaksi, koska silloin pystyy paremmin kävelemään kivutta. Näitä hoidetaan monenlaisilla konsteilla. Pistetään kortisonia, syödään särkylääkkeitä, hierotaan, mutta mikään ei tunnu oikein kuin auttavan, koska usein hoidetaan vain oiretta eikä puhuta siihen syyhyn. Kannattaa tulla Liedon fysioterapian lonkkakeskukseen. Meillä on taito löytää vaivan syy ja hoitaa se. Loppujen lopuksi aika pieni oma tekeminen auttaa, että saadaan kivut pois ja sitä kautta pikkuhiljaa lisätään liikuntaa. Meillä vaivoihin on erikoistunut minun lisäksi Riikka Sailova ja Anni Jokela. Voit keneltä vain varata ajan. Tervetuloa hyvään hoitoon. Kannattaa tulla kauempaakin. Olen tähän karttaan laittanut paikkoja, mistä ihmisiä on käynyt meillä hoidoissa. Tässä on kaikkiaan 50 eri kaupunkia ja kuntaa. Suurin osa on tietysti läheltä Turkua, ympäröivistä kunnista, mutta paljon on ympäri Suomea. Hyvinkin kaukaa tullaan hakea apua. Jotkut on jopa tulleet ulkomailta. Yleensä pystyy meitä hyvin auttamaan. Tervetuloa.